No niin, terve vaan kaikki fiksaajat. Täällä Esko Fiksaa kanavalla meillä on tämmönen aika arkinen perusprobleema, varsinkin lapsiperheitä koskettava. Eli meillä on tuolta, kattokaa, kuparit tullut esiin. Me tarvitaan vähän teippiä, kuorintapihdit ja totta kai Eskon perinteinen reservipakki. Jos muuten haluat... Oho. Okei. Tästähän tuli yllättävä twisti. Onkohan se mun volttikuljetus? No tää ei kyllä ihan Alepan volttikassilta näytä. Mitä ihmettä? Moro Esko Fiksaa. Ollaan katsottu sun videota pitkään. Huomattiin kuinka yksinäinen äijä oot, niin päätettiin tuoda sulle piristystä arkeen. Tän Katin vanhemmat delas viime viikolla ja parkumisesta ei meinaa tulla loppua. Heitä vaikka roskiin, jos ei kiinnosta. Terveisin Kennelin väki. No johano. Palataan. Kiitos vaan Donatesta, eli siinä se nyt pikkunen heilu. Oli pakko ottaa taas Oplovi 8.6 tästä saunatestiä myöhemmin. Meidän perheessä kävellään jo. On ne kyllä näppäriä noi Kati. Ai että. Ekko! Mitä? Ekko! Mitä sä sanoit? Ekko! Esko? Ekko! Meidän pikku nappisilmä. Niin. Joo. The fox once came to a meadow, in which sat a flock of fine fat geese, on which he smiled and said, Pitäis fiksata mun mielenterveyskuntoon. The fox once came to a meadow, in which sat a flock of fine fat geese, on which he smiled and said, I come in the nick of time. You are sitting together quite beautifully, so that I can eat you up one after the other. Vittu miten. Ookka kuusiokon. Esko Fiksaa. Just noin. Ne oli maailman surkeimmat 3V-synttärit. Mä olisin halunnut, että Esko katsoo, kun mä puhallan kynttilän. Mutta ei se kattonut. Fiksaili vaan itseään. Hyvää syntymäpäivää, Karvinen. Vaikka se meni taas vähän blörinäksi, kun mä vähän fiksailin. Sä oot sen verran kypsä, että mä voin varmaan sanoa sulle, että se ei ole mikään terveen miehen malli vetää käteen jakarivideoille ja auton korjauspätkille. Mutta sellainen mä oon, yksinäinen hukassa oleva mies. Ja kuulitko, mutta nuku hyvin. Laita valon pois. Kun Esko lähti, mä aloin etsimään miehen mallia muualta. Samalla mä löysin tavan ruokkia itteni.